olisi aika jatkaa matkaa. Oltiin yksi yö tässä viinitilalla. Tää oli oikein kiva paikka olla yötä. Jos nyt jostain vähän saa nurista, niin no en halua valittaa, mutta oli aika kuuma illalla mennä nukkumaan, että jonkin aikaa kesti, että saatiin toi lämpötila semmoiseksi, että pystyy edes yrittää, mutta kyllä se sitten ihan hyvin nukutti kuitenkin. Lähdetään tästä suuntaamaan seuraavaksi kohti Kosovoa, mutta koska nämä Kosovo ja Serbian rajat ja nämä yhteistyökuviot on vielä sen verran herkkiä, niin me ei voida tästä suoraan ajaa Kosovoon, koska meillä olisi sit tarkoitus jatkaa edelleen Serbian läpi Bulgariaan, niin me joudutaan nyt koukkaamaan ensin Serbian puolelle ja vasta sieltä Kosovoon. Näin me saadaan tää meidän reitti toteutettua. Mutta katsotaan, mennään nyt tulliteitä tänään. Saavutaan tähän tietullipisteelle. Koitettiin ensin tosta korttilinjastosta, mutta se tarkoittikin jotain muuta korttia kuin luottokorttia. Yes. Kokeillaan nyt tästä käteislinjastosta. Ei mainita nimiä, mutta joku sanoi, että meidän pitää mennä ennemmin tästä käteislinjasta kuin tosta, missä luki M-Card. Mutta no se joku oli ihan oikeassa. sitten se joku peruutti pois tuolta ja tuli tähän toiselle kaistalle. Thank you. Eli käteislinjastossa voi maksaa myös kortilla. 4,5 € suunnilleen maksoi nyt tämä tietulli. Sinänsä ihan kiva, että ne rahastaa sen tossa etukäteen, niin ei tarvi arvailla sitten siellä, kun on jo ajettu tää maksullinen pätkä, että miten se saadaan maksettua. Taikin tietää, että saadaan ajaa tää loppuun asti. Ihan kiva ajella täällä Makedoniassa näitä maksullisia teitä. Taas tuohon eiliseen verrattuna, niin jonkun verran smoothimpaa. On rauhallista menoa. Eikä ole kyllä ruuhkaakaan, en tiedä onko viikonpäivällä tai kellonajan merkitys. Nyt on tiistai ja kello 11. Mutta ei ole mitään ruuhkaa ja tasasta tietä. Tää on helppoa menoa. Mitäs me tuossa laskettiin, että 50 kilometriä ehkä noin tulee ajeltua nyt tätä ennäs maksullista tietä ja velotus oli sen vähän reilu 4 €, niin ihan mielellään maksaa. Nyt lähestytäänkin jo Pohjois-Makedonian ja Serbian rajaa. Tämä matka meni aika hyvin tähän asti. Joo, ja just kun Jaana pääsi tuossa mainitsemasta, että maksettiin se 4 € tietulliin, niin sitten tulikin just uusi tulliasema eteen. No joo, ei maksettu kylläkään kuin noin 1,5 € lisää tästä ehkä 20 kilometristä. Joo, eli 6 € yhteensä suunnilleen. Jaana Sulmeen ja on jotain dokumentteja, jos tarvitaan. On. Tässä on vaan vihreä viiva. Siitä on do not stop continue. Luki siinä. Selvä. Käytännössä siis päästiin pois Pohjois-Makedoniasta, oletan. Seuraava tsekki on sitten Serbian puolella. Joo. No, Pohjois-Makedonia oli oikein kiva maa. Ohrit varsinkin tykkäsin tosi paljon ja toi viinitila, missä oltiin viime yön, niin sehän oli tosi hieno myös. Et ei. Tänne voisi tulla ihan hyvin uudestaankin. Joo. Ja ainakin nyt niin, toistaiseksi tosiaan hyvää palvelua ja ystävällisiä ihmisiä. Ja yllättävän hyvin kaikki puhuu englantia.
on vihreän näköinen kaista, niin ajetaan sinne. Päästiin Serbian puolelle. Ei mitään ongelmia täälläkään tuossa tullissa. Passit ja rekisteriotteen ja green cardin ne halus tuossa nähdä, mutta ei mitään sen kummempaa. Täällä on muutama kilsa saatiin ajaa hyvää moottoritietä ja nyt on sitten taas tämmöistä hirveätä kuoppatietä tiedossa, mutta eihän siinä. Mut hei, uusi maa molemmille. Suusmaa lisää molemmille. Se on ilmeisesti serbialainen kaatopaikka. Ainakin siltä se näyttää. Ihan vaan tossa tien vieressä. Ei oo ihan kaikki osunut tonne kaatopaikalle asti. Joo, näköjään jätteitä on täällä vielä pitkin tien viertä. Vähän joka puolella. En tiedä onko yleinen käytäntö, mutta ei niin mukavan näköistä. Ja tuoksukin oli vähän sen mukainen, että ajetaan kaatopaikan vierestä. Niin oli. Kyllä siellä ihan traktori oli, että kyllä niitä jätteitä selvästi siellä niinku siirrellään, ettei se ollut mikään tämmönen kaatopaikka, minne ihmiset käy vaan niinku muuten vaan viemässä jätteitään, että kyllä se jollain tavalla varmaankin virallinen jätteen kippauspaikka oli. Ei ollut pitkä matka toi Serbian puolella ajo. Ehkä 2-30 kilsaa, mitähän me oltais tultu. Nyt ollaan jo tässä Kosovon rajalla. Tästä olisi vielä vajaa 50 kilsaa sitten meidän määränpäähän, mihin ajateltiin tänään ajella. Saa nähdä, mitä tällä rajalla tapahtuu. No niin, matka jatkuu. Ylitettiin just Serbian ja Kosovon raja, tai raja ja raja. Kenen mielestä se on raja ja toisten mielestä ei. Oli siinä ihan passin tarkastukset ja muut. Ja ostettiin autolle vakuutus, koska toi meidän green cardi ei ole voimassa Kosovossa. Vakuutusosto meni ihan näppärästi, vaan käteinen kävi, mutta meillä nyt onneksi oli käteistä. Täällähän käy siis eurot. Vähän se pohti siinä, että onko tää minkälainen, onko tää henkilöauto vai minibussi. Meidän kokemusten mukaan toiset on joutunut maksaa 40 € niin kuin minibussihinnan ja toiset on maksanut sitten, tai minkä me maksettiin, niin oli 15 € henkilöauton hinta. Mut nyt ollaan Kosovon puolella ja jatketaan matkaa eteenpäin. Joo, otetaan pieniksi selvennykseksi vielä näitä rajamuodollisuuksia tässä, kun nämä on vähän monimutkaiset tällä alueella. Niin tosissaan haluttiin tulla Kosovoon. Oltaisiin toki päästy suoraan Pohjois-Makedoniasta ajamalla ihan no problem, samoin kuin voi tulla Albaniasta tai Montenegrosta. Ei ole mitään ongelmaa siinä. Mutta jos sä tuut näistä 3 maasta ensin Kosovoon ja saat Kosovon leiman passiin, niin sä et pysty enää jatkaa Serbian puolelle. Me halutaan tästä kuitenkin ajaa sitten vielä kohti pohjoista, niin me pitäisi päästä Serbian läpi ajamaan. Sen takia jouduttiin tehdä niin, että ajettiin tuolta Pohjois-Makedoniasta ensin Serbian rajan yli. Että saatiin Serbian leima passiin ja sitten vasta Serbian puolelta tänne Kosovoon.
silloin se on ihan ok. Me voidaan myös poistua täältä Kosovosta Serbiaan. Mutta toisinpäin tosissaan se ei olisi ollut mahdollista, että ensin Kosovoon ja sitten Serbiaan. Sen takia tämmöinen pieni maisemakierros tähän väliin, mutta loppupeleissä tämä on kuitenkin meille helpompi ja nopeampi reitti kuin se, että me oltaisiin menty Makedoniasta suoraan Kosovoista, oltaisiin jouduttu palaamaan Makedoniaan ja sitten vasta Serbiaan ja kohti pohjoista. Joo, tämä keissi oli siinä mielessä mielenkiintoinen, kun yritettiin katsoa tuosta Google Mapsilla reittiä, että miten ajetaan, niin Google ei suostunut ajattamaan ollenkaan niin kuin Kosovon läpi. Tai siis Serbia ja Kosovon rajaa. Niin, aivan. Joo. Mitään rajaa ylittämään. Että mitä tahansa yritettiin, niin se aina kierrätti tuolta Makedonian takaisin kautta. Joo. Mutta käytännössä se toimii ihan hyvin. Ei tossa ollut mitään ongelmaa. Ei mitään ongelmaa, ihan perus rajanylitys. Tästä risteyksestä kun selvitään, niin pitäisi taas päästä vähän selvemmille vesille. Tää näyttää kyllä vähän mielenkiintoiselle. Ylämäkeen tietysti. On muitakin hulluja ajelee. Bussi vai? Ei, toinen karavaana. No niin, hyvä. Ne tulee tuolta vähän järkevämmästä suunnasta. Kato, ruottalainen. Ei oo. Mikäs toi on? Sinne. Taitaa olla aika lähellä meidän seuraavaa majapaikkaa tai määränpäätä. Sitten on reilu kilometri matkaa vielä. Free for RV Campground. Yes, please. No, tämähän me jätetään. Varjopaikkoja ei liiemmälti oo, mutta jätetään silti. Ei tosiaan ihan hirveästi, kun asiaa tuossa vähän tutkittiin, niin on näitä ei leirintäalueita, ei matkaparkkeja. Nyt ne on pääsääntöisesti näitä parkkiksia, mihin saa jättää. Eiköhän me tässä pärjätä. Tämän Pristina Bear Sanctuaryn tarkoitus on tarjota kaltoinkohdelluille reskueläimille parempaa elämää. Kaikki täällä asustelevat 18 karhua on pelastettuja ruskeakarhuja. Karhuilla on täällä 16 hehtaarin kokoinen alue, joka on tehty mahdollisimman lähelle heidän luontaista elinympäristöä. Kaikki karhut on pelastettu Kosovon ja Albanian alueelta, ja suurin osa karhuista on ollut paikallisten ravintoloiden vetonauloina. Siellä heillä on ollut elintilanaan vain pieni häkki, jossa hädintuskin on ollut tilaa kääntyä. Eipä kyllä tekisi mieli mennä sellaiseen ravintolaan, missä on karhu häkissä vetonaulana. Samat muuvit joka kierroksella. Joo. Hauska. No tosiaan taas tehnyt kohta 10 kierrosta. Tässä on Vini. Vini on pelastettu vuonna 2013 pienestä kopista ravintolan takapihalta. Vaikka Vini onkin nykyään hyvässä kunnossa,
kovin energinen ja älykäs. On sille jäänyt vankivuosilta stereotyyppinen tarve kulkea lyhyttä matkaa edestakaisin. Puisto tekee kaiken voitavansa muuttaakseen Vinin käytöstä normaalimpaan suuntaan, esimerkiksi piilottamalla päivän ruoka-annoksen joka kerta eri paikkaan. Tässä on Nala. Nala on pelastettu vuonna 2013 kosovolaisen mini-eläintarhan pienestä häkistä. Tänne tullessa Nala oli pahasti nälkiintynyt, mutta on tehnyt täyden parannuksen. Tässä on sisarukset Emma, Oska ja Ron, jotka onnistuttiin pelastamaan vuonna 2014, aikaisessa vaiheessa heidän ollessaan vasta 1 kuukauden ikäisiä. Heidät oli otettu paikallisen perheen lemmikiksi, mutta onneksi poliisi sai asiasta vihiä ja yhteistyössä puiston kanssa karhut saatiin talteen. Nämä sisarukset ovat hyvin tiivis trio ja heidät nähdäänkin yleensä aina yhdessä. Kolmas kempii tuolta lammasta ylös. Kumpi antaa periksi? Lähti pois. Ei tuu. Se luovutti toi pienin noista. Tuli isä paikalle ja sanoi, että nyt lapset loppuu toi riehuminen. Siinä vähän jäi kaivelemaan vielä. Joo, mutta ei uskalla. Tää ylös. Riinakarhu on kylvyssä, mutta nyt se just sukelsi. Ujostuttaa vähän. Joo, siellä korjaa. Tässä on Riina. Myös Riina on pelastettu mini-eläintarhasta. Riina rakastaa kylpemistä ja hänet pongaakin usein lammikosta uimassa. Riina tykkää kaikesta muusta ruoasta paitsi kurkusta. Se on asia, mikä Riinalla ja Jaanalla on yhteistä. Lähdettiin vielä pyöräilemään tuollaiselle järvelle, kun täällä on niin hirveän kuuma. Ennemminkin todettu, että mitä kuumempi, niin sen parempi tää pyöräily on, kun tässä sentään vähän ilma vaihtuu, niin helpompi pyöräillä, kävellä. Käydään kattoo, miltä tuo järveltä näyttää. Se ei pitäisi olla kuin vajaa kilometrin matkaan. Takas tullessaan se on tietysti sit ylämäkeä. Mutta mietitään sitä sitten.
Ei me taita mennä uimaan. Vaikka tuolla on moni uikii, niin ei toi ehkä niin kutsuvalta näytä, että me jää tästä. Mennään autolla. Vähän turhan paljon roskaa ja tämmöistä epäsiistiä. Että olisi miellyttävä uintipaikka. Ja taas ollaan takaisin täällä karhupaikassa. Ei oo muita asuntoautoja nyt enää tässä kuin me. Silloin kun me tultiin, oli yksi toinen, mutta se on nyt kadonnut. Toki ei ole koko Kosovo-aikana nähty kuin yksi ruotsalainen auto tossa matkalla. Ja nyt sitten tähän parkkikselle kun tultiin, niin tossa oli yksi auto. Tosi vähän näkyy täällä karavaanareita. Äkkiä hyttysverkko kiinni, ettei tule parmoja sisään. Nyt alkaa jo vähän viilenee, kun Jep. ollaan tässä varjossa ja ei mene kauan, kun aurinko on tuolla kukkulan takana pilvessä, niin alkaa vähän rauhoittua tää lämpötila. Nää pyöräily oli itse asiassa tosi kiva. Joo. Kiva aktiviteetti. Paljon vähemmän tulee tästä hiki kuin kävellessä.